No ei, isi aika hyvä. Oi, kato, nyt pyörähtää. Ei ihan. Iska voisi syötä vähän joulua painaa. Jos jäi! Tuuppa pois sieltä kasasta nyt. Sulle tulee kylmä, kun sä sen lumessa oot kontillaan. Se on kuule lumipölyä. Se on lunta, mikä kato sitä pölyä. Kato. Kato. Ja mulottava. Koska voisi vähän hidastaa. Pitäisikö hidastaa sun mielestä? Joo. Ai jaa. Mutta miksi ei Iska hidastaa? No koska ralliautolla pitää ajaa kovaa siksi. Ei se olisi ralliauto, jos sillä edes hiljaa. Minä kaappasin sen auton rikki. No oot sä kattonut kun isi ajaa? Häh? Oot sä nyt kattonut kun isi ajaa ralliautolla? Ole. Eikö se on aika hurjaa? Nyt taitaa loppua kuule ajot. Nyt se ajaa tänne pihaan takaisin. Iska! Se siitä ajosta. Rallisimulaattoreilla on ajaa. No? Se on ainut. Tunnelmat. Sä oot tehnyt hyvillä simulaattoreilla. Meni yllättävän hyvin loppujen lopuksi. Mä arvelin, että mä en sitä sivuluisua ollenkaan uskalla vetää, mutta ihan, kyllä se rupesi vähän sujumaan. Juu, se